Onks tapari laivalla? Joo. Se yritti tulla se Dortsermani sulle. Se oli just se laiva, mitä mä pommitin. Mitä muita täällä oli? Suoraan edessä siinä rannassa. Ja sitten on tuolla pohjoisessa vielä yksi. Tuolla. Toi savuttaa toi laiva, täällä on... Mulla on kotone, mulla on kotone. Mä näen, tule. Tiedä tiukkaa käännöstä vaan. Mulla ei ole viltsis kodeen pätynä. Mä menen tähän, se on savuttavaa. Joo. Varo ihan kuus. Joo. Sitten on joku seuraava P40-kin on siinä. Ammun roppe. Ammun. Osuukin. No näitä savuttavia ehjiä. Sain sen. Joo, nää.